Hyvät kuulijat, tässä puheessa aion tehdä mullistavan paljastuksen. Opetuksen kehittämistä niittäin hallitsevat aivan samat lait kuin luonnossakin, fysiikan lait. Mutta ennen näitä paljastuksia lähdetään liikkeelle kuitenkin siitä, että yliopistollahan on kolme tehtävää. Tutkimus, ylin opetus ja yhteiskunnallinen vuorovaikutus. Näistä opetus sitoo kaksi muuta tehtävää yhteen ja on jatkuvassa muutoksessa, sillä opetus perustuu tutkimukseen, opiskelijat muuttuu, teknologiat muuttuu, yhteiskunta voi yllättäen joutua karanteeniin ja niin poispäin. Sen vuoksi keskeinen osa opetusta on opetuksen kehittäminen. Tutkimukseen verrattuna opetuksen kehittämisellä on yliopistossa kuitenkin hieman ahtaat oltavat. Eri ihmiset nimittäin katsovat tehtäviä erilaisten silmälasien läpi. Yhteiskunnan silmälasien läpi nähdään toki yhteiskunnallinen vuorovaikutus, mutta periaatteessa kaikki kolme tehtävää. Opiskelijan silmälasien läpi kirkkaimpana näkyy tietenkin opetus. Samoin on monelle opettajalle. Ja tutkijan silmälasien läpi kirkkaimpana näkyy tutkimus. Tämä on luonnollista, koska tutkimusideoilla saadaan ulkopuolista rahoitusta, tutkimusansioilla rakennetaan asiantuntemusta ja sitä kovaa CV:tä, ja ennen kaikkea tutkimusansiot usein määräävät, saako tutkijan uralla jatkoa ylipäätään vai ei. Tutkijan ulkopuolelta tulee siis jatkuva paine panostaa tutkimukseen, sillä opetuksen kehittämisen investoitu aika on pois tutkimukselta. Tämä on harmi, koska oman kokemukseni mukaan suurin osa tutkijoista on lähtökohtaisesti myös intohimoisia opettajia. Lisäksi vaikka tutkijoillakin on pedagogista koulutusta, opetuksen kehittäminen saattaa olla pois omalta mukavuusalueelta. Mun teesi tässä puheessa on kuitenkin se, että myös tutkijan on mahdollista tehdä opetuksen kehittämistä juuri sillä omalla mukavuusalueella. Mun oman tutkimuksen varsinainen leipälaji on laskennallinen nanofysiikka. Mä tutkin atomin ohuiden nanorakenteiden mekaanisia ja sähköisiä ominaisuuksia tietokonesimulaatioilla. Mä oon kuitenkin ollut hyvin onnekas, koska oon työskennellyt yhteisössä, jossa ympärillä on ollut mahtavia ihmisiä, jotka on mahdollistaneet sekä tämän tutkimuksen tekemisen että opetuksen kehittämisen. Mä onkin oppinut, että opetuksen kehittämistä voi lähestyä myös oman tutkimusalan, eli fysiikan näkökulmasta. Mäpä näytän, mitä tarkoitan viidellä pienellä esimerkillä. Ensinnäkin opetuksen kehittämisen perusdynamiikka noudattaa Newtonin toista lakia, jonka mukaan kiihtyvyys A on sitä suurempi, mitä suurempi on voima F, ja sitä pienempi, mitä suurempi on systeemin hitaus, eli massa m. Joten jos yhtäältä haluaa kiihdyttää opetusta, muuttaa opetuksen suuntaa, siihen suuntaan on kohdistettava voimaa. Voima on sitä suurempi, mitä enemmän mukana on porukkaa, mitä enemmän intensiteettiä, meininkiä siinä kehittämisessä on. Toisaalta kiihtymistä hidastaa suuri massa. Suuri massa tarkoittaa byrokratiaa, sääntöjä, epäsoveltuvia teknisiä alustoja, varovaisuutta isojen ja tärkeiden kurssien kanssa ja niin poispäin. Pieni massa puolestaan tarkoittaa akateemista vapautta, valtaa suunnitella omaa opetusta, johdon tukea ja kannustusta ja mahdollisuutta valita sopiva tekninen alusta. Ennen kaikkea tämä laki liittyy nimenomaan hetkelliseen kiihtyvyyteen. Siispä opetuksen suunta ei muutu hetkellisellä voimalla, vaikka se olisi suurikin. Opetuksen suunnanmuutokseen voimaa pitää kohdistaa aina pitkä aika. Toiseksi opetuksen kehittämisessä jyllää fysiikan niin kutsuttu superpositioperiaate. Tämän periaatteen mukaan, jos väliaineessa liikkuu aaltoja eri aallonpituuksilla ja vaiheilla, niin aallot yhdistyy toisiaan kumoten, ja lopputuloksena on vain pientä väreilyä. Mutta kun näillä aalloilla on samat aallonpituudet
ja ne ovat samassa vaiheessa, niin aallot vahvistaa toisiaan ja kasvavat suureksi aalloksi. Toisin sanoen, jos on opetuksen kehittäjä samanlaisilla ideoilla, arvoilla ja tavoitteilla, niin lopputuloksena on sitä vaikuttavampaa toimintaa, sitä suurempi aalto. Kolmas fysiikan esimerkki liittyy oletukseen siitä, mikä on pysyvää. Viime vuosisadan alussa fysiikan luultiin olevan täydellistä. Tämä luulo perustui oletuksiin massojen, ajan ja pituuksien muuttumattomuudesta, pysyvyydestä. Mutta sitten tuli eräs nuori kaveri, joka pohti, että ehkä nämä suureet eivät olekaan pysyviä. Ehkä pysyvä suure onkin valonnopeus, siten että massa voi muuttua, pituus voi riippua liiketilasta ja aikakin voi kulkea eri havainnoijille eri tahtiin. Tällainen sen aikaisten totuuksien kyseenalaistaminen ennakkoluulottomasti vaati melkoista itseluottamusta ja rohkeutta. Mutta se oli just tämä kyseenalaistaminen, joka mullisti fysiikan täysin. Tuloksena oli kvanttimekaniikka ja suhteellisuusteoria, joiden helmistä nautitaan juuri tälläkin hetkellä. Tämä sama potentiaali muutokseen pätee opetuksen kehittämisessäkin. Vaikka kaikkea ei toki koko ajan tarvitse olla mullistelemassa, niin joskus pysyviksi oletettuja elementtejä, kuten luentoja, tenttejä sun muita, on hyvä tarkastella kriittisesti, koska sieltä taustalta saattaa löytyä jokin vankempi pedagoginen periaate tai elementti. Neljäs esimerkki liittyy myös suhteellisuusteoriaan. Teoria selittää niin kutsutun aikadilaation, eli sen, miten eri liiketiloissa liikkuvissa koordinaatistoissa aika kulkee eri tahtiin. Esimerkiksi liikkeessä aika hidastuu. Eräs tämän aikadilaation paradokseja on, että ajan erilaista kulkua eri liiketiloissa ei kuitenkaan tulisi verrata suoraan. Samanlainen aikadilaatio pätee myös tutkimukseen, opetukseen ja opetuksen kehittämiseen. Ne elää omissa koordinaatistoissaan, jossa ajat kulkevat hieman eri tahtiin. Enkä nyt puhu seinäkelloajasta, vaan koetusta ajankulusta. Siitä, että ajan koetaan kuluvan itselle tärkeisiin asioihin. Tällaisen psykologisen aikadilaation vuoksi opetuksen kehittämiseen laitettu aika ei siten välttämättä olekaan suoraan pois tutkimukselta. Viides ja viimeinen esimerkki liittyy fysiikan lakeihin. Fysiikkahan on semmoinen tiede, joka etsii luonnon perimmäisiä lakeja, eli mahdollisimman yksinkertaisia periaatteita, joiden pohjalta kaikki luonnonilmiöt voitaisiin selittää. Tällaisia lakeja on energiansäilymislaki, Newtonin lait tai vaikkapa Einsteinin kenttäyhtälöt suhteellisuusteoriassa. Mä tiedän, että opetukselle ei ole löydettävissä mitään luokkahuoneen kenttäyhtälöitä tai oppimäärän säilymislakeja, sillä opetustrendit vaihtelee, tekniikat kehittyy ja pedagogiikka yleensäkin elää ajansa. Kuitenkin parhaimmillaan opetuksen kehittämisenkin on mahdollista rakentua vankalle perustalle. Tutkimusten seuraaminen on toki tärkeää, mutta ainakin itse haluan aina etsiä myös ajattomia totuuksia ja arvoja, eräänlaisia kiintotähtiä, jotka ohjaa opetuksen kehittämistä kaiken maailman turbulensseista huolimatta. Yksi itselle rakas opetuksen kehittämisen laki löytyy paperilappuselta ihan mun työhuoneen seinältä, ilmoitustaululta. Siinä lukee, I cannot teach anybody anything, I can only make them think. Tämä laki voisi olla ihan hyvin lopputulema vaikkapa tämänvuotisesta Higher Education-lehden artikkelista, mutta silti sillä on ikää yli 2000 vuotta. Enkä tässä nyt kerro, kuka näin on alun perin sanonut, koska keskeistä ajatuksessa on sen ajattomuus. Siis myös opetuksen kehittämiseen on löydettävissä lakeja, jotka auttaa pitämään jalat tukevasti maassa. Mutta tässäpä muutama ajatus opetuksen kehittämisestä näin fyysikon silmälasien läpi. Toisin sanoen, myös tutkijan on mahdollista palauttaa opetuksen kehittäminen omalle mukavuusalueelle, tarkastella sitä omien vahvuuksien kautta. Tällaisessa omassa jutussa on se etu, että myös siihen laitettu aika tuntuu hyvin käytetyltä ajalta. Ja mun juttu oli katsoa opetuksen kehittämistä fysiikan näkökulmasta,
Mutta toisaalta mä oon ihan varma, että ihan sama toimisi minkä tahansa muunkin tieteenalan näkökulmasta.